Eli tää on kastellin kohde numero 21. Tää on sisältä jo hyvinkin valmis ja todella vaalea. Kastellin toinen kohde, villahiili, numero 12. Tää on sitten selkeästi tumman puhuvampi. Mikä täällä on? Onks tää pukeutumishuone? Mä oon teillä polkinklosit. Ja se on vähän vielä keskeeräinen, että siihen tulee, kun täällä on tämmöiset mustakehyksiset liukuoveet, niin siihen tulee semmoiset tilanjakajat, tämmöiset mustakehyksiset tulee sitten, että siihen tulee niinku kulku, mutta se vähän rajaa. Tässä kohteessa meillä on laitettu sillä, että on tämmöistä palamattoa, koko lattiamattoa, eli kun perheessä on koira, niin jos hänelle sattuu vahinko, niin sitten niin ei tarvitse vaihtaa kuin yksi pala, eli on helppohoitoisempi koira perheessä. Ja täälläkin sitten tikkurilan tunto hieno. Tää kohde numero 38 CLT-talo kiinnosti mua etukäteen ehdottomasti eniten. Mennään kurkkaamaan tänne. Täällähän on atrium-piha. Pikakierros on tehty, oli kyllä koko ajan aika lailla kiire, ei ehditty ihan niin hyvin tutustua kuin oltaisiin ehkä haluttu. Mutta se mikä oli yllätys, niin täällä oli aika lailla niin kuin valmiita kohteita. Eli me luultiin, että me tullaan keskelle työmaata, mutta ei ollenkaan. Täällä tämä näytti hyvältä. Joo, ensimmäistä oli mielenkiintoista, että varmasti tullaan sitten, kun virallista messut aukeaa. Ja nyt jos on haussaa suunnitteilla ja haaveilee semmoista järkevän kokoisesta plus miinus 154 omakotitalosta, niin täältä löytyy tosi paljon hyviä ideoita, hyviä ratkaisuja ja sitten pääsee jatkamaan niitä omia projekteja siitä eteenpäin.